Niinku, mitä? Missä välissä? Kuvaskyltti. Onko trollit? Nice. Tervetuloa Exilia modin trappiin. Okei. Sun on pakko pelata. Mä oletan, että täällä on laava ja tämmöstä. Haluutsä ottaa nää itemit turvaa, mitä mulla on matkassa? Joo, mä voin ottaa heitä siihen. Joo. Se oli kyllä arvo. Laitan tohon chestiin noin. Pam! Pam pam pam! Ja siellä, tallessa. Yksi kysymys. Jos tästä tippuu, pääseekö tosta ylös? Pääsee. Ota tästä ruoka. Noin mun 9 leipä. Tuu tarviimaan niitä. No, siis täälläkin on ruokachesti. Noniin, tervetuloa. Joppi meidän parkour-sektioon. Täällä on. Joppi tykkää tietenkin parkourista, joten miksipä ei, miksipä ei. Ruokaa! Ruokaa. Mut mä en ylipäätään tykkää tästä. Tää oli huono yllätys. Ja kaiken parastahan tässä on se, että Joppi joutuu aloittaa aina alusta. Kun hän joutuu, hän pääsee tästä ovesta näin. Aini. Me olemme suunnitellut kaiken valmiiksi täällä näin. Itse asiassa mä menen nopea kattomaan. Perkeli! Okei, täällä on pakko tehdä yksi muutos. Yksi muutos vielä, eikö niin? Surprise-muutos. Vai niin, vai niin. Vai tää vittuu parkouria. Vai niin, vai niin. Nyppä perri! Oletko yllättynyt iloisesti? No nyt en, yllättynyt kyllä, iloisesti. Ei! Tää on muuten hyvä, mut kun täällä ei enää alhaalla yhtään mitään. Joka on varmaan osa missä kohtaa sä oot tällä hetkellä? Alussa. Ootko te testannut, että tää on mahdollinen? On. Se on mahdollinen. Ja ettei Joppi huijaisi, olen ottanut häneltä jo aikaisemmin OP:t pois. Ajaa, sekin vielä. Kai sä oot varmistunut, että tänne ei spawnappa puulla. Siitä en oo varma. Semmonen villi creeperi yhtäkkiä, hai! Ei se haittaa, että täällä on obsidiania kaikkia, että se pystyis huijaamaan siinäkään. Se meillä oli tarkoitus siinäkin, että aina kun sä astut johonkin tommoseen puttoon, niin se klearaa sun inventorit, jos sä yrität kato huijata blokkien avulla itses pois täältä, koska me arvotaan, että sä tykkäät tästä hirveästä parkourista, mutta... Hitu! Kato itsekin testata tästä näin, että tää toimii. Kyllä siitä pääsee, mä pääsin siitä jo kerran. Mäkin oon vetänyt tän kerran läpi, toista kertaa en halua. Ai miksi? Ai terveisi eräs parkour-mappi. Joo, jos sä taimaat sun hypyt oikein, niin sä pääset. Mä tiedän. Mut kun mä en taima. Mä voin ottaa sen hevosen mukaan tänne. Joo, mä pääsin noin just läpi. Se on mahdollinen. Se on vaan yhdellä perfect runnilla pakko tehdä. Katsotaan 10 vuoden päästä. Mä voin sitten, jos et pääse vähän aikaa, mä voin teleporttaa sut tonne noin, niin pääset vähän eteenpäin. Jatkuu tää miten pitkä? Tässä on monta leveliä, monta pitkää sekuntia joudut kuluttamaan täällä näin meidän kanssa. Vai niin? Minun ja modin tekemässä mapissa. Ja viimeisenä, niin ihana, todella pitkä labyrintti. No, ne nyt ei oo pahoja. Okei, okay, nice. Ne on pahoja ainoastaan sun suunnistusvaistolla. Oh, kato joppas oi. Paha virhe. Voisin no, laittaa onneksi mä muistan sen tämän, missä tää yks kohta on. Tätä te ootte suunnitellut siellä. Herjänä. Yksi kysymys, kuinka kauan tää tekemiseen meni? Eipä hirveesti, on mulla sitä videoita, klippejäkin, kun me tätä tehtiin. Eikä sä... Hyppynappi, please. En ollut iloinen tästä. Tää oli aluksi paljon vaikeampi, mutta mä ajattelin, että sä kyllästyt tähän alkuun niin nopeasti, että... Ja ajattelepa sitä, että toi trappi on ollut varmaan osasta
180 varmaan osasta lähtien tää trappi on ollut tällä alalla. Siitä lähtikö se ekan kerran trollasit? Jostain siitä asti oikeastaan. Tai heti sen ensimmäisen trollin jälkeen me alettiin suunnittelemaan tätä trollia. Okei. Okay. Ja itse asiassa meillä oli ideana, että mä ehkä julkaisin tämän 200 videon jälkeen tai ennen sitä. No se tuli sopivaan tilanteeseen ottaen huomioon, että mulla on niinku... No ei mitään. Mulla on... Ottaa huomioon, että 200 video on oven perkeleen takana. Mä kuolen tähän kohtaan. Syö mitä keksee siinä. Minä syyn. Ah joo, toinen on vähän tätä hyppyä vähän vaativampi ja siinä sulla saattaa mennä kyllä aika nopeasti hermot siinäkin. Sä näet, ei! Tulet innostumaan siitä seuraavasta. Se on tehty command-blokeilla. Command-blokeilla? Osaatko te käyttää niitä? Kyllä me osataan käyttää niitä valitettavasti. Ihan sinun suruksesi. Oi oi. Mä tuun nauttimaan siitä tilanteesta sitten, kun sä sitä yrität päästä. Me ollaan helponnettu sitä silleen, että sen pääsee ihan kävelemällä läpi, ettei tarvitse alkaa hyppimään. Vähän spoilailen tässä näin, minkälainen se on. Tää on pressure plate juttu, jotka teleporttaa sut paikkaan A. Eikö nyt vaan kattoo siellä ja juo vaan vettä silleen? Niin vettä. Ja trolli ilme koko ajan ja hymy suurimmillaan. Perkele. Pystyykö tuota yhtä hyppyä hyppäämään kreativella? Ei, kun normilla game modella, koska mulla on jotenkin tunne, että muistaakseni kreativella hyppää vähän pitemmällä. Voihan mä sen testata tästä nyt. Kyllä mä pääsen ainakin pääsi. Aa, mut sulla on täällä muuten hienot, sä et näe täällä hirveen pitkällä. Juu, ihanko tosi, sillä mä sanoin, että hoitan ei näe mitään. Niin sä et näe oikein. No ei se haittaa, kun täällä ihan alhaalla. En mä edes tajunnut, että siinä on tommonen juttu. Silloin kun meillä oli tää te tehti, niin tässä ei ollut mitään tollasta. No kai kun teillä... Musta, näkyykö tuo sulle nyt niinku kreativella? Joo, kun mä oon kreativella, mä näen tämän koko jutun. Mä voin kohta teleporttaa, jos pääs vähän eteenpäin. Tai oikeastaan mä autan sua sen verran, että nyt kun sä seuraavan tiput, niin mä pistän siihen portaat sulle. Noniin, olisiko se siinä itse asiassa? Joo. Mä en tuota yhtään. Tuohon sulle tulee portaat. Mä en sitä kunnolla. Okei, sä halunnut käyttää niitä. Nice. Mitä? Laita siihen portaat sulle. Ai tikkaat. Ei, kun semmosella kopla voit hyppiä siitä sen. Näet sen kun feilat toisen kerran. Kopla. Ei, kun tommonen perroke. Se on semmonen checkpointti niin sanotusti. No nyt se meni hyvin. No niin, yritäpä se sitten. Katsotaan viikon päästä. Jos pääsette tänne asti, missä tää soittu on, niin siihen mä laitan seuraava checkpointti. Se on siinä sitten blogin päässä. Oi oi, hienoa. No niin, nyt on enää. Fail! Hellijaa! No hemmettii. Voisiko kohta ottaa hetken, kun tää healthi on aika vähis. Sormet jäätyy perkele. Oho, nice. Tonne noin. Et pääs nyt. Ei. Oo. Lähellä. Lähellä liippas. Seuraava tulee olla myös nautinnollista katto. Oi oi. Perhana. Oi oi. Mut tossa alhaalla ei saisi niinku nää yhtään mitään. Joo, mä uskon se. Se jotenkin mulla tökkäs tuo peli ja se hyppäs sen takia jotenkin ihmeesti sitä uudelleen. Yes! Oh god. Tulee ihan mieleen, että jotain Batman ja Joker kiduttaa Batman. Mitä? Oh
shit! Sä oot ilkeä. Pitää olla. Sitä helppi. Mun on pakko laittaa tähän counteri, kuin monta kertaa sä tiput. No, onnea vaan laskemiseen. Pysytkö laskus? En mä laske, mä lasken sen siihen loppuun. Et kuinka monta kertaa sä suunnilleen feilasit. Tästä tulee erillinen video. Veikkasin itse aika lähelle 28. Ja nyt mä hyppäsin kusin tuon vahingossa. No, helppo hyppy. Eihän se oo ku tommonen. No. Ja kysymys yksi. Teleporttaako se mut tähän? Koit. Se kyllä menetät siihen HP aina kun sä hyppäät tohon. No. Trollet! Miks se mukaan oo mitään? Ei ollukkaan. Mitä nää, sä luulet, että nää soihdut auttaa mua? En mä tiedä. Ehkä se jotain auttaa. Okei, okay, tuo umpikuja. Excelillä hajotaan niitä soihtuja sieltä. Mitä? Missä sä oot? Ah, täällä asti. Mä sanoin, että tää ei oo vaikea. Määrä huone. No kiva. Closing off. Closing off. Melkein. Etpä päässy, etpä päässy. Oli väärä huone. It's a tricky room. Sä hoitin tästä näitä soihtuja. Missä sä oot? Liian helppo muuten. Älä hajouta. Mä käytän näitä suunnistamisessa. Mä tiedän, sen takia mä rikonkin välillä. Nope. Siellä ei ollut mitään. No, yksi huoneeseen varmaan ei ole tarkoitus päästä vai? Voitko lähteä sitä pois? Mä vähän täältä jotenkin itsellekin. Eiköhän täältä pääse pois, kun tuossa on toi expressor-pleitti, hei. Ouu. Ehkä mä päästä sit tällä kertaa. Hei tarvet. Häivy. Monta soihtuu siinä oikein oli, saatana. Yksi kysymys. Onko tässä oikea suunta vai onko tuo yksi vaan muuta mahdoton paikka päästä? Päättelin itse. Teidät tuntien se voi olla oikea suuntakin jopa. Itse asiassa se oli se paikka, missä sait viimeksi. Niin tarkoitat sitä yhtä ovea, jonka taakse ei pääse? Ei. No, nyt sulla on valinnanvaraa, koska nyt mä otin niistä jokaisesta ovesta se, että sä pääset vain yhteen paikkaan. Ja mä toivoisin vaan sitä niin, että tuolla olisi pressure plate, että täältä pääsee pois, jos mä menin tonne tai tonne. Pääsin tuonne mä menen ja täällä mä kävin. Joo. Olit se kumpi? Oo, menit väärään. Nonni. Kumpi? Se olisi ollut tää vasemman puolen. Täh? Mä kävin siellä, eikä se ollut.
Onhan siellä vaikka mitä. Siellä lukee GGVP, well done, ai. God bless. Se loppui siihen. Joku niin, se loppui tähän. No, mä kävin täällä kerran. Mä tajun, että se loppui, kun siinä ei lukenut loppu. Se loppui siihen. Okei. Okay. God bless. Ei sitä sanonut siinä vaiheessa mitään, kun mä menin tänne. Ehkä sä oot osannut kahtoa. Hmm? Jaa. Ja toinen juttu, se yksi paikka, missä ne oli, niin se pitäisi olla, että se teleportto. Mä taisin unohtaa lisätä ne siihen, niin vaan. Hyvä. Niin, niin. Ja semmonen. Mut joo, tosiaan. Joppe, ja siellä nyt trapissa. Toistaiseksi. Ha! Noni, nyt sä oot trapissa. Ei soittuja. No, mä laitan siihen ladderin, niin sä et saa sen laitettua. No niin, Noin. No. Bye bye! Ei se ollutkaan loppu. Bye bye! Tätä ei lasketa mun kuolemi. Noi! Wii! Break it down.